Saku Martikainen 2-vuotisella sopimuksella Porin Ässiin. Tervetuloa. Minkälaiset ovat tällä hetkellä tunnelmat? No, kiitos. Erittäin hyvät fiilikset ja päästään tekemään uutta ja kokeneiden kavereiden kanssa ja legendaariseen suomalaiseen kiekkoseuraan. Todella hyvät fiilikset. Siirryt Poriin Espoosta. Siellä paljon kokemusta eri juniori-ikäluokista, viimeisimpänä A-nuorten joukkueesta, jossa saavutitte SM-hopeaa. Minkälaiset pohjat tämä Espoon kiekkokulttuurissa ja kiistatta kovassa juniorimyllyssä toimiminen on antanut tähän tulevaan pestiin? Mun mielestä tosi hyvät, että 7 kautta yhteensä kahteen eri otteeseen Espoossa on tosi hyvässä toimintaympäristössä ja kokeneiden kiekkomiesten kanssa tehdään Jukka Holtari, Lauri Marjomäke, Marttila Mikaa, Hirvosen Timoa, kumppaneita, niin kyllä sieltä on ollut hyvä ammentaa oppia ja kasvaa itse sitten valmentajana. Ja totta kai hyvin ahkeria pelaajia ja sellainen kulttuuri, missä tehdään paljon töitä ja ollaan avoimia ja työskennellään yhdessä, niin paljon on sieltä kyllä saanut, eikä ole kiistäminen. Minkälaisia asioita ja arvoja pyrit tuomaan tähän Ässien valmennusryhmään? No kyllä ihan ensimmäisen yhteistyötä. Sitten jokainen yrittäisi itsensä maksimoida ja tuoda se oman potentiaalin tuohon valmennustiimiin ja sitä kautta joukkueen käyttöön, että siinä ehkä kaksi suurinta juttu. Ässien junioreilla on takana hieno kausi. C-nuoret pudotuspeleissä, P-nuoret pelasivat upean kauden ja kruununa P2-nuorten Suomen mestaruus. Joko sormet syyhyävät, että pääsee tulevaisuudessa näiden nuorten kanssa myös hommiin? No, totta kai, tai oikeastaan innolla odotan, että pääsee kaikkien pelaajien kanssa töihin. Ja Porista on aina tullut hyviä pelaajia ja ollut hyviä joukkueita ja käyty tiukkoja kamppailuun, niin totta kai mielenkiintoista nähdä, että millaisia kavereita sieltä tulee. Niin, tietääkseni olet nyt ensimmäistä kertaa Ässien pukukopissa. Miltä täällä tuntuu ja minkälaiset ovat fiilikset, kun olet täällä nyt ensimmäistä kertaa? No, täytyy sanoa, että loistavat on puitteet. Että, ja sitten mikä on hienoa, niin täällä näkyy nuo perinteet ja ne on kunniassa ja todella hyvä. Kiva, että tänne on tulla. Valmennusryhmä julkaistiin kokonaisuudessaan kerralla. Minkälaiset ovat fiilikset ja tunnelmat sinulla tästä valmennusryhmästä kokonaisuudessaan? Oi hirveästi ketään oikein ennalta kauhean hyvin tuntenut. Totta kai tiesin ja missä miehet on menee. Ja mun mielestä tosi paljon kokemusta ja monipuolisuutta ja hyvin tultiin tuossa heti eilisiltä juttu, kun eka kertaa oltiin koolla, että ihan innolla odotan, että pääsee herrojen kanssa sitten sorvin ääreen. Mitkä tekijät ja syyt saivat sinut valitsemaan Porin Ässät seuraavaksi paikaksi, jossa valmennat? No, tuossa Kerttulan Tommin kanssa juteltiin aika paljon arvoista ja ne oli sellaisia, mitkä vastaa omia ja mitkä täällä on suunnitelmat ja paljon yhteneväisyyksiä siihen, miten on itse tavallaan liigan ulkopuolella, kun on ollut ja katsellut, että millaista se voisi tai omasta mielestä pitäisi olla, niin siellä oli paljon sellaisia asioita, mitä tänne halutaan tuoda, niin sinällään tuntui hyvältä ja tuntui sellaiset jutut, mihin kannattaa lähteä mukaan, kun mahdollisuutta tarjottiin. Kiitoksia haastattelusta, Saku Martikainen, ja erittäin paljon tervetuloa Ässiin. Kiitos.